Hei! Mun piti tuossa äsken julkaista mun luukku 9. Kun mulla on sitten tapana poistaa niitä videoklippejä tuolta, niin nyt sitten sitä ei. Mulla oli pakko poistaa se luukku 9. Mua ehkä pikkasen nyt ärsyttää, mutta se on vaan yksi video. Ei siinä muuta. Täällä on nää mun hipsu ja nipsu. Niin mä en tiedä, onko ne niinku riiteleekö ne keskenään vai mitä, mutta siis ne ei ole niinku vierekkäin. Mä en tiedä, mitä yöllä on tapahtunut, että miksi ne on tolleen. En tää haju. Mun kalenterista ilmestyi tänään fruittiteetä ja nupulla oli semmosia kukkaherkkuja tänään tossa. Ja sitten siinä mun hengellisessä kalenterissa oli saunajuttu, missä Joosef kertoo Marian raskaudesta. Mut joo, semmoset tänään sitten oli kalenterissa. Mulla oli siis tarkoitus tänään, siis mä söin tänään tortilloja ja mä oon ollut tänään tosi väsynyt. En tiedä, onko se ollut tää viikko jotenkin, kun palas töihin, kun on ollut kipeänä, niin en tiedä, onko se nyt sitten jotenkin vaikuttanut. Ja sitten mä oon ollut aamuja tuossa loppuviikosta, niin varmaan jotenkin sitten, kun ei nukkunut kauhean hyvin, niin väsyttänyt. Ja ehkä vähän tässä nyt sitten sitä lomaa kaipaa. Kun oot väsynyt, niin kun olet kipeänä, niin kyllä sekin rasittaa kehoa kauheasti. Et pääse liikkua ja et voi tehdä sitä, et voi tehdä tätä ja se ärsyttää tässä kauheasti ja semmoista. Ja toi kurkku on nyt vähän semmoinen, kun on kuiva ilma ja kaikkea ja niin sit kun mä ärsyttää yksi asia, niin sit mä ärsyttää kaikki. Mä varmaan vaikutan vähän semmoisella ärsyyntyneeltä tällä hetkellä. Sori. Mut joo, mä halusin tuoda semmoisen asian tällä viikolla, kun oli itsenäisyyspäivä, olikin Linnan juhlat, niin mä en ymmärrä, että minkä takia oikeasti ihmiset, niin kun, oli yksi, Linnan jatkoilla esiintyi yksi laulajatar. Sitten hänen kainaloihin niin kun reagoitiin enemmän kuin siihen hänen esiintymiseen. Niin mä en oikein tajua, minkä takia senkin pitää sitten kommentoida, en mä tiedä. Sitä pitää huomioida, en mä tiedä. Miksei vaan voi sanoa, että veti hyvin keikaa ja kaikilla oli hauskaa ja that's it. Mä en tajua oikeasti. Mä en vaan ymmärrä. Ja sitten valitettiin siitä, kun tuli mainos tietyn ihmisen kohdalla, että oltaisiin nähty hänen kättely ja vaatetus. Mutta kyllähän me nyt nähtiin, että mikä puku tällä tietyllä ihmisellä oli päällä. Ja sitten näistä tämmöisistä, että meni liian nopeita jonoja. Niistä sitten pistettiin palautetta. Mä en henkilökohtaisesti ymmärrä tämmöisiä asioita, mutta ei mun tarvitse ymmärtää. Haluaisin vaan tuoda tämmöiset asiat teille esille. Mutta joo, mä oon silleen, että oikeasti, että eikö ihmisellä oikeasti ole mitään muuta tekemistä? Ja sitten kun julkisuuden henkilöille kommentoidaan kaiken maailman tekstejä ja nimitellään niitä ja haukutaan, niin sekin on vähän semmoinen asia, mitä mä en oikein ymmärrä. Ja sitten fiktio ja todellisuus, niin ihmiset ei oikein osaa erottaa niitä. Jos joku ihminen näyttelee jossain sarjassa jotain henkilöä, niin se ei välttämättä, sehän ei ole se sama henkilö, koska se on fiktio, se rooli, hahmo. Sitä ei oikeasti ole sitä ihmistä olemassakaan. Tämmöisiä asioita mä oon miettinyt tässä aika paljonkin, no en nyt paljon, mutta jonkin verran ne käy aina välillä mielessä, niin mä haluaisin jakaa nämä asiat nyt teidän kanssa. Mutta joo, tänään on ollut ihan kiva päivä ja mä kattelin tuossa yksin kotona kakkosleffat. Mä itse asiassa tiedän 2 faktaa näistä leffoista, eli siis näissä leffoissa, tässä leffassa on, sen mä tiedän, että Hotel Plazassa sai kuvata elokuvaa, kunhan herra Donald Trump sai olla siinä elokuvassa myös näkyä.
Ja sitten siinä on semmoinen Angel Even Fill Your Souls tai jotain tällaista. Niin sitä leffaa ei oikeasti olisi olemassa. Se on tehty ihan vaan yksin kotona leffan takia. Että semmoista leffaa ei oikeasti ole edes. Että semmoista, jos sä tiedät noista leffoista jotakin muutakin faktaa, niin kommentoi vaan ihmeessä. Mutta joo. Tänään on ollut vähän tämmönen kotipäivä, on ollut tosi väsynyt ja heittää päästä ja niskat on kipeänä ja semmoista kivaa tänään. Valitusvideo, sori. Mutta joo, aina ei voi olla hyvä päivä, aina ei voi mennä hyvin. Mutta toivottavasti huomenna on parempi päivä ja saan paremmin nukuttua. Ja nyt mä haluan toivottaa teille kaikille oikein ihanaa lauantai-iltaa ja palataan taas sitten huomenna. Bye bye!